Marjakoti sijaitsee Kasakkamäen tiellä Kärpäsenmäellä Teemun talossa noin 3 kilometrin päässä Lahden keskustasta. Marjakodissa on 26 asuntoa, joista yksi paikka on intervallipaikka. Koti on jaettu 2 yksikköön, Koivuun ja Tähteen. Marjakoti sijaitsee yhdessä tasossa luonnon keskellä. Sisäpiha mahdollistaa turvallisen ulkoilun. Yhteiset tilat ovat kodinomaisia ja sisustuksessa on käytetty paljon värejä. Asukkaille tarjotaan virikkeitä muun muassa pelaamalla erilaisia pelejä ja kuuntelemalla musiikkia. Samassa talossa toimivan Dilan päiväkodin lapsien ulkotouhuja voi seurata Tähden tiloista. Lapset käyvät myös viihdyttämässä Marjakodin asukkaita lauluin ja leikein. Asunnot on tehty mahdollisimman kodikkaiksi ja jokaisessa asunnossa on oma kylpyhuone. Asukashuoneisiin kuuluu hoitosänky liinavaatteineen. Muutoin asukas voi sisustaa huoneen haluamallaan tavalla. Asukkaidemme ruoka valmistetaan Lahden Diakonialaitoksen tiloissa ja ikäihmisille tarjoillaan ravitsemussuositusten mukaista ruokaa. Marjakodissa ikäihminen saa viettää viimeiset vuotensa turvallisessa, kodinomaisessa ympäristössä. Tehostettu palveluasuminen takaa ympärivuorokautisen ja laadukkaan hoidon.